Niin, ei varmaan kaikki täyttää. Se on mun jätetään ainoa. Se on vaan. Kokeillaan. Mihin se kaveri meni sinne? Made contact! Tulee helolla, helolla sinne. Hyvä, mä tekään sen nyt. Nois, käydäänkö tappaa toi? Fuck! Toi samassa talossa oli äijä. Okei, mä tuun. UAV beginning flyover. You've got a loadout drop inbound. Saatiin muuten aika hyvät massit siitä. Oh. Mä ostan sen täkseni. No niin, me valoudit sillä. Heitäks mä pommit siihen kaupalle? Ota, älä vielä. No nyt voi heittää. Over here. Sori mä. Mä päkkäsin kaks äijää. Menee sisään vittu. Täysin yhden lautan. No sori, mä... Mulla jotenkin niinku... Miksi sitä mä sanon? Liipasin sormi vähän. Herähti tossa noin. Gas is inbound. Marking new safe zone. Okei. Niin on. Se on aika jopa toihan on joku semmonen huoltoaseman näkönen. Marking target location. Tossa on vähän maanmuotoa. Tuon katolle ei varmaan mitenkään. Täältä ammutaan, kyseisestä talosta sinisestä ammuttiin. Okei, okay. Meidän pitää lähteä liikkeelle. Pysykö meidänkin melkein kuulua? Voin mä käyttää kohta. En mä tiedä, pitäisikö mä yrittää tälle päälle. Vois yrittää. Mä pistän huovi. Op, mua tähdettiin. Sama. Edes! Double killi. Ota sit. Deadis. Plus se. Se on ihan täynnä väkeä siinä kyseisessä talossa äijä. Mä en oo kerennyt vielä kattoo hässä. Kyseisessä talossa äijä tossa äijä. Location marked for you. Le, anteeks, missä se nyt on? Hyvä. Kyseisessä äijä. Okei, sivulta tulee, sivulta tulee. Millä sivulta, okei? Tuutko sinne? Joo, hyvä. 10 remain. Victory is within reach. Joo, vasemmassa sivulla. Yes, yksi downi. Mä pistän klusseja sinne. Laita. Allied cluster strike arriving. Tuu pois. Enemy radar jam are detected in your area. Joo, mä, nyt tuolta tähdättiin, tuolta, suoraan edestä, tuolta, vittu. Voi enää, miten toi kaasu menee. Tuolta! Siellä. Mä downis. Nyt sä joudut revaa itses. Oi, durable gas maski. Mulla ei oo enää pahemmin pleittejä vaan. Mä en tiedä, onko se vielä downis. Oi, niillä on FMJ:t. Plus se tulee ja mulla ei oo yhtään pleittiä enää. Tänne tulee kaveri. Hyvä, mä tuun. Mä tarvii pleittiä sieltä. Onks se? Taas on kaveri! Tappa. Viis tiimiä, eikö, tai kolme pelaajaa. Onks siin, oliks siin muni tai jotain? Muni jo. Joo, mä tarviin sellasen. Ne... Okei. Okay.
Nice, hyvä. Kaksi ykkönen. Mulle pleitte. Mulle ei myöskään. Ootas, mä katon. Täällä on. Ajaa, vieras. Jos... Mä en nähnyt. Missä on? Siellä. Mappi! Kyllä! Tulihan se vittu mikä päivä. Kyllä! Mä olin jo silleen, että vittu, että tänkö mä vielä mukaan. Hyvin. Mut sanotaan, toi loppu oli hyvin eettinen, miten me päästiin sen mökiltä siirtyä. No, jep. Sanotaan, näin, kun sä näet sen videon, aika niin... Tuli. Kun sä näet sen videon... Oho, 7-1.